jäykitty suoli. Mitä? Nyt suoli jäykitty. Nyt on tiukka. Tiukka ja jäykkä. Lopeta nyt oikein. Ei jaksa aina vitut, mä alkaa vituttaa tuon valon saatana. Yöt ja päivät saatana. Aina punainen valo. Se koina herää, niin punainen valo. Joskus keskellä yötäkin peskerillä kuluu. Sitten kun joku aamu herää ja punainen valo ei vielä pala, niin jaa, saa nukkua pieni. Joskus kun mä oon vessalla, niin kuuluu tuo pili. Siinä näkyy sieltä ylhäältä. Sitä ei että mistä se tulee. Joo. Onko se murtamaan sun? Mä voin tuoda purtamaan hiihtä. Mikä se on se lasketekniikka? Sehän on ihan Bayerin vuoritiin. Mitkä vuoret? Bayern Alps. Eikö ne ole Alps of Bayern? Tai Bayernin Alpit? Eikö ne ole siellä päässä Bayerin Alpit? Voi vittu! On oikeesti! Minä oon lukenut! Minä oon lukenut. Minä oon tuosta googlata tuo homma. Bayerin Alpit. Älä syle verta saatana. Tule fakta. Oli laukis Wikipediaan. Kortikka nyt siellä. Ota. Lopetapa se kuva. Tuolla! Bavarian Alps. Bavaria on nyt joku Bayer. Niin, pikkasen muistin väärin, mutta melkein. Bavarian Alps. Siis Bayer. siinä on ihan hullusti niitä. Riippuu miten ison kohteeseen haluaa mennä. Siis niinku laskemaan vai siis ryppäämään Müncheniin. Kattoo jalkapalloa. Jalkapallo. Jalkapallo. Noin. Sitten voit ne Bayerin Alpit odottaa. Mut voit sä sielläkin käydä. Ennen peliä.